Äänen tuossa teho oli 8 kW. Oho, se on aika kova. Voi sanoa, että siinä pikkusen se halve raikasi. Siihen lakennettiin vielä silleen, että puhelimella pääsi etänä soittaa sitä musiikkia, että mä istuin siellä, kun päästä kaikille siellä kivana. Mutta siinä projektissa oli semmoinen, että, kyseisen veneen kapteeni omistajat on sitten asia erikseen, niistä ei puhuttu koskaan yhtään mitään. Mutta tämä kyseisen veneen kapteeni, johon sitten tutustu on ihan hyvä kaveri mullekin, niin sanoi, että jos josko vaan tämä Legendaarinen biisi. Tästä lähtee Paul Ankan Diana. Kuuntelet Scandinavian biisin väliä.